puhelimen kanssa ongelmia. Ollaan ihan juuri aloitettu itse. Kyllä. Mennään vielä keskustorilla vittu. No mennään keskustorilla vittu. Varmaan tätä ottua olen aika kuiva. Mennään eteenpäin. Eteenpäin. Tämä on mumma lume. Tukijoukot häipy. Siellä Tampereen keskustori. Mennään tosta yli. Mennään vaan, eiköhän se riitä. Äskiä yli ja tuolta päähän. Nyt tuli vähän. Mikä tuli? Tännepäin olisi kannattanutkaan lähteä. Juu, siellä on pelkkää kivetystä. Joo, mennään vaan yli. Mennään yli. Suksi irto se keskellä olla. Palkki vaihtuu. Nyt tuli luisto. Täältä ruksiin. Tyyli on vapaa, mutta pakollinen. Ruksi irto. Nyt jäi kyllä yksi matkasta. Onnes on liikkaa kengillä. Olisi tää voitu pelkää kengilläkin päin. Periaatteessa. Hirveä tahti. Joo. Viimeiset puristukset vielä. Sit ollaan perillä. Meidän hiki tulee. Kamala ylämä. Joo, kato yö. Mitä? En mä tiedä, mutta eiköhän se ollut siinä, se meidän hiihto. Haluatko sulla vielä viimeisiä sanoja? Jana Väinikki.